Joo, eli kuten kaikki varmaan tietää sen, tai tunnistaa mut Hottis 1:stä ja tulevasta Hottis 2.0:sta, mikä tosiaan on vasta tulossa, niin sen verran haluan sanoa tästä Hottikset-ohjelmasta, että aika paljon on tullut ohjelmalle niin kuin ihan ekalta kaudelta asti, tai siis siitä lähtien niin kuin, paljon negatiivista, on myös positiivista kritiikkiä, mutta se mainitettaa, että miten ihmiset on oikeasti ollut aika vihaisia jopa. Niin kuin, että ottanut ihan hirveät niin kuin, elämän tehtäväkseen niin kuin, tuolla somessa niin kuin, kirjoitella ja purkaa sitä niin kuin, ns. Pahaa oloa, mikä on heidän mielestään tämä Hottikset-ohjelma heille tuottaneet. Ensinnäkin se, että jos ihmiselle tulee oikeasti niin huono olo jostain ohjelmasta, niin jos telkkaria on pakko katsoa, niin televisiosta löytyy varmastikin muita kanavia ja lukuiset määrät muita ohjelmia kuin Hottikset. Niin ohjelmaa ei ole pakko katsoa. Toisekseen se, että sitä tosissaan Hottiksista puhutaan hirveän paljon, mutta ihmiset haukkuu ja sanoo, että hei sitä paska ohjelma, hirveä formaatti, kaikki on niin huonosti ja ihan täyttä kuraa, mutta silti kaikki suurin osa sitä seuraa. Mun mielestä ihmiset puhuu siitä aika pussiin itsensä tässä, että jos on kerta niin huono ohjelma jonkun mielestä, niin minkä takia sitä pitää seurata? Ei ole pakko. Ei ole kukaan pakottamassa varmastikaan siellä pitämässä päästä kiinni ja että nyt katsot tätä ohjelmaa. Joo, näin. Tätä mieltä mä oon. Ja sit ihan sen verran myöskin, että mun mielestä niinku reality-sarjat on tätä päivää. Ihmiset on oikeasti hirveän kiinnostuneita ja reality-sarjassa on mun mielestä hyvä puoli se, että ihmisten on oikeasti helppo samaistua niihin ja näihin henkilöihin. Ja tavallaan kun siinä nähdään normaalin ihmisen elämää, tietenkin vähän kärjistetyissä tilanteissa, mikä on tietenkin pakko tehdä, koska eihän kukaan jaksaisi katsoa, jos olisi semmoista tylsää tavallista tallaamista. Eli hyvä realityn tekee se, että siihen oikeasti on valittu oikeat persoonat, erottuvat persoonat, formaatti täytyy olla hyvä, mielenkiintoinen, semmoinen mitä ei välttämättä ole, niin kuin, jos puhutaan Suomesta, niin Suomessa ollut ennen, ja mä voin sanoa ihan tää nyt vähän mainospuhe, mutta tulevat Hottikset 2, niin on semmoista materiaalia, mitä täällä Suomessa ei ole ennen ollut, että se tulee yllättää kyllä kaikki ihan taatusti, että siellä on niinku kaikki kategoriat löytyy, ihan draama, komedia, kauhu, erotiikka, jopa romantiikkaa on ripaus siinä. Mutta sen enempää paljastamatta suosittelen katsoa. Ja sitten jos mietitään näitä reality-ohjelmia, niin itse mä en oikeastikaan katso hirveästi telkkaria, mutta mitä mä nyt tiedän näistä ohjelmista, niin mihin mä en ensinnäkään lähtisi itse ja mitkä mun mielestä on aika turhia, niin esimerkiksi tämmönen kun mikä tää on joku vitun puhelinmyyjät, niin mä en ihan ymmärrä, tai siis mä en jotenkin henkilökohtaisesti en jaksaisi katsoa, koska mun mielestä puhelinmyyjät on jo ihan tarpeeksi vittumaisia siellä luurin toisessa päässä, kun niitä ei näe, niin saatika mä vittu alkaisin niitä saatana katsomaan telkkarista, niin ei mä mun jakeluun. Ja sit toinen on ehkä tää ensitreffit alttarilla, niin mä en usko siihen formaattiin ehkä silleen, että miten sä oikeesti voit muka löytää sen elämän rakkauden, jos sä näet sen ekaa kertaa alttarilla ja te menette niinku naimisiin, niin mun mielestä on ehkä jopa vähän halventavaa avioliittoa kohti sillä tavalla. Mä oon joissain asioissa pikkusen vanha-aikainen, mutta siis mun mielestä avioliitto on oikeesti semmoisten ihmisten liitto, että ne haluaa solmia sen rakkaudesta. Ja se on oikeesti pitkään harkittu ja he oikeesti on niinku tosissaan siinä tilanteessa. Mun mielestä se ei ole TV-formaatti sillä tavalla, että siitä tehdään niinku reality, että viedään kaksi ihmistä, että he tapaa sit siellä niinku NSH-hetkellä, niin mun mielestä se ei kuulu. Tai sit mä oon liian vanha aikana, mutta mun mielestä se ei ole hyvällä maulla tehty. Ja tässä on tämmöistä, mitkä mulle nyt tulee mieleen, että mä en tosissaan seuraa hirveästi näitä ohjelmia, mutta nää on musta huonoja. Mutta onneksi täältä Suomesta löytyy tosi paljon hyviä realityjä, hyviä sarjoja kaiken puolin, niin kannattaa katsoa niitä.